Ja seuraava liikkeenä pikkuvuorohyppely, pohkeen nilkan työ. Loivaan ylämäkeen korosta edelleenkin. Voiman tuolta, menkää vaan vielä eteenpäin. Jatkuu vielä 5 metriä. Hyvä. Ja hölkäte alas. Seuraavana loikkaaminen ylämäkeen. Muutama askel vauhtia joutuu työntämään eteenpäin. Seuraava liike, juoksun ja loikan yhdistäminen, rytmiharjoitus. Ja liikkuu. Hyvä, ja juoksee. Ja uudestaan loikkaa. Ja juoksee. Hyvä. Seuraava liike, kinkka ylämäkeen, puolimatkassa jalkaa vaihtaen. Suunnataan kinkka eteenpäin, takareisi, pakara, saa tehdä töitä ja jalka on vaihtunut, hyvä. Ylämäen hyötynä on myöskin pienempi iskuponnistus vaiheessa. Ok, seuraava liike. Taas juostaan, kinkataan. Kinka ja juoksee. Hyvä. Seuraavana pohjehyppely, nilkkahyppely, aktiivinen nilkantyö, ilmassa varpaat ylös. Ja vielä menee. Hyvä. Kävellään takaisin, ettei ihan uuvaha. Seuraava liike, laukkahyppely. Ylämäen käyttö tällä sarjassa tehostaa voimantuottoa. Liikkeet luonnollisestikin molemmin päin. Yhden jalan nilkkahyppely vuoron perään, varvas aktiivisesti ilmassa ylös. Lyhyttä askelta, korostaa nilkan seudun toimintaa. Hyvä, ja otetaan seis.